Voisitko Jessica kertoa vähän omasta taustastasi ja siitä, miten päädyit pienyritykseen? Mä päädyin oikeastaan yrittäjäksi sillä tavalla, että jäin reilu vuosi sitten pois mun päivätyöstäni. Tarkoitus oli jäädä kirjoittelemaan gradua, mutta päädyttiin sitten perustamaan sellaista yritystä kuin Content Corner Oy 13 muun osakkaan kanssa. Ja Content Corner Oy on tosiaan vaikuttajamarkkinointiin erikoistunut luova toimisto. Ja sillä polulla vielä sitten tässä ollaan, että lähdettiin tosiaan perustamaan tätä yritystä. Ajattelin sitä silloin ehkä vähän enemmän projektina, mutta se vei kyllä täysin mennessään. Mitkä arjen käytännöt on sun mielestä, Jessica, lisänneet eniten teidän työntekijöiden ja kollegojen hyvinvointia teidän yrityksessä? No ensinnäkin hyvinvointi ja mielenterveys on äärettömän tärkeä asia. Ja tällä alalla helposti toimitaan niin kuin aika yksin, se on aika yksinäistä luoda sisältöä sitten omiin ja asiakkaiden kanaviin. Ja siitä oikeastaan koko Content Corner lähti, että me aikoinaan muutama vuosi sitten haettiin yhteistä toimitilaa, tällaista co-working spacea, jotta voidaan just niin kuin keskustella ja saada sitä niin kuin yhteisöä ympärille. Ja löydettiin sitten Uudenmaan kadulta tällainen sopiva tila. Ja siitä oikeastaan sitten lähti ne keskustelut, että voi kumpa tehtäisiin tätä sitten vielä yhdessä. Ja perustettiin sitten vielä se Content Corner Oy sitten noin reilu vuosi sitten. Content Corner oikeastaan lähti siitä, että me kaivattiin sitä yhteisöä ympärille. Ja me ollaankin mietitty sitä tosi paljon, että harva yritys aloitetaan sillä tavalla, että se niin kuin työhyvinvointi on ikään kuin se niin kuin lähtökohta. Ja se oli se, mitä Content Corner oli meille. Ja sen myötä sitten tosiaan on näitä niin kuin työhyvinvointiin liittyviä oheisasioita myöskin tullut hyvin varhaisessa vaiheessa. Itse asiassa jopa ennen kuin me perustettiin yritys, niin meillä oli myös sitten nimenomaan näitä meidän viikoittaisia treenejä ja muuta sellaista, mikä on nimenomaan niin kuin lisää sitä työhyvinvointia ympärille. Säkin kuvailet tätä yhteenkuuluvuuden tunnetta, mikä oli myös semmoinen ehkä lähtölaukaus myös tälle yrityksen perustamiselle. Ja me tiedetään myös, että tämmöinen yksi tärkeä elementti tämmöisessä mielenterveyden edistämisessä työpaikalla onkin tämmöinen yhteenkuuluvuuden tunne. Joo, ja mä koen, että sen lisäksi niin just totta kai sellainen niin kuin avoin keskusteluilmapiiri pitää olla, että uskalletaan puhua niistä asioista ja tunteista ja muusta. Että se on niin kuin mun mielestä yksi niin kuin äärimmäisen tärkeä asia, että saadaan sitä keskustelua aikaiseksi ja uskalletaan puhua myös niistä asioista, mitä ehkä hävettää tai näin. Ja sitten myös totta kai ihan niin kuin perusasiat, kuten just niin kuin liikunta ja vaikka yöunet tai muut tällaiset niin kuin perusasiat täytyy aina olla kunnossa. Ja me itse asiassa myös ollaan sovittu, että käydään yhdessä PT:llä kerran viikossa, eli treenataan myös yhdessä ja näin. Niin mä oon kokenut, että se on myös sellainen asia, mikä edistää meidän hyvinvointia. Miten teidän pienyrityksessä luodaan tämmöistä turvallista ilmapiiriä? Mun mielestä niin kun tärkein asia siinä on just se, että madalletaan sitä kynnystä puhua asioista, jotka koetaan vähän ehkä vaikeaksi tai hankalaksi. Eli just se niin kun keskustelu ja niin kun avoimuus on niin kun yksi tärkeimmistä asioista. Ja myös ehkä se, että poistetaan niin kun stigmaa sellaisista asioista, joita niin kun koetaan ehkä niin kun, Suomessa vähän niin kun hankaliksi puheenaiheiksi. Esimerkiksi niin kun terapia on sellainen, mistä puhutaan tosi avoimesti, että meille se on ehkä enemmän sellainen asia niin kuin muiden joukossa, että käydään PT:llä tai käydään just valmennuksissa tai muussa, niin terapia on ihan yhtä lailla asia, miten sitten niin kuin pidät huolta itsestäsi. No, meidän kaikkien mielenterveys voi toki heitellä aina silloin tällöin ja tämmöinen myös kuormittuneisuus. Meillä työikäisillä on yleensä aika korkeata ja myös yrittäjillä tutkimusten mukaan voi olla aika korkeata. Niin miten sun mielestä tämmöinen mielen kuormittuminen näkyy teidän työyhteisössä, jos sitä on? Tällä alalla
on helposti aika niin kuin haavoittuvainen just sen takia, että se elämäntapa on ehkä niin kuin enemmänkin tavallaan sitä työtä, että se on ehkä vaikea ensinnäkin niin kuin rajoittaa sitä niin kuin työtä ja niin kuin muuta vapaa-aikaelämää toisistaan. Et mä näkisin, että se niin kuin ehkä myös aiheuttaa sitten sitä, että helposti ne päivät venyy ja sä teet ikään kuin koko ajan työtä ja sitten kun oot myös niin kuin sosiaalisessa mediassa hyvin niin kuin paljon esillä, niin se myös aiheuttaa sitten just sitä niin kuin haavoittuvuutta siinä mielessä, että se palaute tulee niin kuin hyvinkin suoraan tai sitten asioita ruoditaan jossain keskustelupalstoilla tai muuta sellaista, niin se myös niin kuin totta kai kuormittaa hirveästi, että kyllä helposti sitten huomaa, kun keskustellaan, että jos on vähän stressiä tai jos on niin, että on vaikka sit huonosti nukuttuja öitä, että huomaa, että on sitten univaikeuksia tai ei muisteta syödä tai muuta. No miten teidän yrityksessä, onko teillä jotain sellaisia toimintatapoja tai muita, että miten yhteisesti toimitaan, jos herää huoli kollegan tai teidän työntekijän jaksamisesta tai mielenterveydestä? Se on tosi hyvä kysymys ja sen takia mun mielestä onkin niin todella tärkeää, että on sitä keskustelua ja muistetaan aina kysyä toiselta, että mitä kuuluu ja on aikaa myöskin sitten kuunnella se vastaus ja näin, että vaikka niin kun oma arki saattaa olla kiireistä ja saattaa olla niitä omia huolia, niin pitää muistaa myös sitten kuunnella sitä toista ja just niin kun empatia on äärimmäisen tärkeä, mutta mä sanoisin, että ehkä just se, että myös uskalletaan niin kuin tavallaan kannustaa ja niin kuin rohkaista sitten myös siihen, että jos tuntuu siltä, että niin kuin joku kaipaa sitten enemmän sitä keskustelua ja näin, että myös osataan ohjata vaikka ammattilaisen niin kuin luo keskustelemaan vaikeistakin asioista ja sitten totta kai se, että myös niin kun, pidetään huoli toisistamme, että jos huomaa, että toinen vaikka valittaa univaikeuksista tai siitä, että ei oikein ole ehtinyt syödä tai muuta, niin sitten ollaan myös siinä vähän muistuttelemassa, että hei, että nyt sitten muistat myös nämä perusasiat. Ja totta kai se, että yritetään myös ylläpitää sitä niin kuin työhyvinvointia ja sitä niin kuin, tavallaan hyvää niin kuin tunnelmaa siellä työyhteisössä ja näin, että tehdään niitä asioita yhdessä ja että just tosiaan, jos on halukkaita vaikka treenaamaan yhdessä, niin meillä on se kerran viikossa treenit ja meillä on just näitä jooga ja meditaatiosessioita ja niin ne on niin kuin todella tärkeitä asioita ja on myös sitten olemassa tällaisia niin kuin, someen liittyviä tavallaan tällaisia keinoja, että jos huomaa, että joku vaikka on jonkun kohun keskellä tai muuta sellaista, on niin kuin hyvä myös muistuttaa kollegoja siitä, että aina ei tarvitse olla ottamassa kantaa johonkin tiettyyn aiheeseen, vaan että pitää myös muistaa ikään kuin pitää huoli siitä, että ehtii palautua ja näin, että ihan aina ei voi olla niin kuin käytettävissä. Ja itse asiassa se on sellainen asia, mitä me ollaan kanssa niin kuin päätetty ja korostettu, että nyt kun yritys on kuitenkin aika tuore vielä, että me ollaan vasta vuosi oltu sitten, niin helposti kun kaikki on innostuneita ja on sitä niin kun, niitä ideoita tulee vaan lisää ja saattaa olla ne työasiat mielessä myös iltaisin ja joskus tietenkin myös öisin, niin ollaan sovittu, että ne illat rauhoitetaan sitten työasioista, että alussa helposti oli sillä lailla, että saattoi laittaa viestiä sitten vaikka yön pimeinä tunteina, kun nämä asiat tulee mieleen, niin se on erittäin huono tapa toimia. Että kannustan kyllä siihen, että rauhoitetaan myös niitä yrityksen kanavia ja niitä niin kuin ryhmäkeskusteluita sitten illaksi ja viikonlopuksi niin, että saadaan oikeasti sitä aikaa palautua, että ne asiat sitten pysyy vähän niin kuin poissa mielestä edes sitten iltaisin ja viikonloppuisin.